Olette tytöt ihania. Yhden tekevää mikä on epäoriginaalia. Kaikki on lainattu pitähän perinteet vaalia. Ihan sama virta kuin Ioki vai RR. Pastissi siitä lainaa idea. En oo mikään persi, on mieluummin persona. Jätäkää mut pois Miss Pop-kilpailusta. Tarkut hekka laatikkojen reunalta. Tulkaa tekemään karakkauden hekka kakkuja. Mua on saanut aina aloittaa kaiken alusta. Ei oo näkynyt tyhjän paperin kauhua. Kaikki kellon sakset osaa leikata. Jos mokatte, ei kukaan muista sitä huomenna. Kannattaa kokeilla itsensä häpäisyä. Siihen ei kuole kokeilin, on vielä hengissä. Tehkää itse kaikki ihan alusta. Niin se on ajankuva. Päiväkuva. Hetken kuva. Oma kuva. Sua ei ole tehty kenenkään kylkiluusta, ei raudasta tai puusta. Miten tyttöjä tehdään? No ne on toisia aineita. Mistä tämmöset koostuu? Värkkäät kalikoita rakentaa oma tornikuun. Juomakulttuuri perhe kasvattaa. Joka pimu ja mimmi, antakaa kuulua ja antakaa haisti jo. Täällä ei siitä tarvitse anteeksi pyytää. Millään tavoin ikänä ujostella, et ote täydellisiin noin. Voitte tehdä ja mennä, nainen sanon sulle uneksi lennä. Sä voit tehdä ja mennä, nainen sanon sulle. Hei mä sanon sulle uneksi lennä, joo. Sua ei ole tehty kenenkään kylkiluusta. Ei raudasta tai puusta. Miten tyttöjä tehdään? No ne on toisia aineita, mistä tämmöset koostuu. Ne kasvaa miten sattuu, kun marttyyri Madonna ja pyhä virta he ponne kasvattaa. Kiitos!